haetaan ja rakastetaan. Täällä on pöytä katettuna, jos haluat mukaan, niin ois parempi jo iskeekin. Miten ihminen voi edes olla aikuinen? Mut tää on liian vaikeet, samat naamat, päämäärät ja aikeet. Jos sanon niille, et mulla on kaikki hyvin, niin sillähän sen tyrin ja ihan kohta kompastuen. Miten kukaan jaksaa olla sellainen? Kuka siellä pohjalla huutelee? Voimaa ja valoa hei, niin sano sulle, et kukaan ei. Jäkki puolia, mut kun jotain puuttuu, jonkun pitää muuttuu, muuten saatan suuttuu ihan muuten vaan.